Joo, tässä taas. Miten se vanha sanonta meni? Kun taistelet hirviötä tai demonia vastaan, on varovainen, ettei itse muutu sellaiseksi. Tämä tuli itse asiassa mulle mieleen, kun mä luin tämän uutisen siitä, että jotkut sanoo, että Israel on menomassa niin kuin äärioikeistolaiseksi, tai no, mitä nyt sillä nyky, tai ääriuskonnolliseksi, äärikonservatiiviseksi, tai äärijuutalaiseksi maaksi sinänsä. Tässä on nyt hieman taustalla se, että tämä nykyinen pääministeri Benjamin Netanyahu, no, joka on tuntuu olevan aina vallassa siellä, tunteisi kukaan muuta pääministeriä Israelista kuin Netanyahu, oikeasti. Eli tässä on nyt, kun se on tehnyt jotain lakeja, jotka tällaisia Knessetin-alaisia lakeja, jotka riisuu korkeimmalta oikeudelta vallan ja muuttaa sen niin kumileimasiksi. Tässä niin kuin on vähän vaarallinen tilanne, että oikeuslaitoksen valta siirtyisi poliittiseen valtaan, kun Israelissa ei ole sellaista varsinaista perustuslakia, vaan peruslakeja, jonka jo sen takia sit oikeuden tulkinnat on hyvin tärkeitä tässä vaiheessa, onko parlamentin säätämät lait sopusoinnussa. Eli tästä on nyt tullut hieman sotkua ja osa mielenosoittajista on tätä vastaan ja muita vastaavaa. Ja tässä on kumminkin vuosikymmenten tilanne. Tässä sanotaan, että Israelin poliittinen kenttä on oikeistolaistunut hyvin paljon, että äärioikeistolainen, kansallismielinen, uskonnollinen, konservatiivinen, kaikki niin kuin sellainen, ja sillä on enemmistö parlamentista. Tämä on vuosikymmenten tilanteen tapahtumista. Ne ääri, no okei, sanotaan hyvin uskonnolliset perheet, ne hankkii enemmän lapsia ja ne kasvattaa ne lapsensa omalla tavalla. Nyt ne on tullut äänestysikään. Tässä on vuosikymmenen eteneminen tapahtunut. Ja nyt nähdään tiettyjä seurauksia. Osa voi olla silleen, että se haluaa, että tietyt tapahtumat, sillä on voi olla se suuri Israel, rakennetaan se tällaista näkemystä sinänsä, mikä yllätys sinänsä. Sitten pitää muistaa myös, minkälainen maantiede ja naapurit Israelilla on. Ne kaikki sen naapurit, rajanaapurit, sanotaanko, että niiden hallinnot, no, ei ne nyt paljon demokratiaa näytä olevan. Nimeäs Lähi-idässä valtio, joka on demokratia. Israel on lähimpänä sitä. Turkkikin yhdessä vaiheessa, toivon mukaan edelleen, ehkä siellä se sultani Erdogan heitetään pihalle, mutta se on eri aihe nyt tässä vaiheessa. Mutta nyt ollaan vähän ikävässä tilanteessa tässä vaiheessa. Eli jos tällainen keikahdus tapahtuu Israelissa, niin mitä siitä tulee seuraamaan? Israel on pieni pläntti sinänsä, sillä ei ole, sen täytyy olla hyvin hyökkäävä ulkopoliittisesti ja aseellisesti, koska se ei pysty niin kuin Ukraina uhraamaan tilaa ajalle. Koska Israelilla se on niin kuin huomaa, miten pieni maa se on. Jos sinne pääsee niin kuin sisään, niin kaikki on mennyttä. Eli sitä täytyy olla hyökkäys, sen takia sillä on kai ydinaseet epävirallisesti. Eli katsotaan, miten tässäkin käy. Mutta tässä on se pitkän aikavälin tilanne. Eli tässä on se, että näiden uskonnollisten ryhmien, jotka alkaa, joita on paljon, perheoikeuksia, asemaa tulisi korostaa ja muita, mutta jotkut sanovat, että naisen asema ja oikeudet vähenee ja muita vastaavaa. Voi tapahtuukin niin. Uskonnollisuus on tiettyjä piirteitä. Niin kuin mä oon tehnyt Afganistanista pari juttua, sehän ehkäisytarvikkeet ja muita vastaavaa. Sillä tavalla se varmistaa, että uutta sukupolvea tulee koko ajan. Varmasti. Ainakin jossain määrin. No, en tiedä, toimisiko se länsimaissa, koska meidän syntyvyys on tippunut ja sen takia meillä velkaa eikä tuo hoitajia ja muita vastaavaa. Mutta tällä on tiettyjä seurauksia, niin kuin sanoin. Israelissa ne, jotka, niin kuin sanoin, on lisääntynyt tai jotka on hankkinut enemmän lapsia, niiden maailmankatsomus, no, se on tietynlainen. Ja se näkyy, millä tavalla ne äänestää. Ja tässä on yksi seuraus siitä. Hei, demokratia. Hyvässä, pahassa ja rumassa. Tässä kaikki. Jatko.